Moikka. LPS sulla tässä, eli siis mä soin vissiin 7 uutta patchia vissiin. En mä ihan varma, mutta mä oon jo avannut ne ja silleen, että siis mulla oli tänään synttärit. Ja sitten oli isoja pakkauksia ja pieni pakkauksia. No, mä näytän eka sen ison pakkauksen. Tällainen, että on niinku tollain mehiläinen. Ja sitten tossa on tollain hauppeli, joku marsu tai orava. Haupeli, joku puudeli tai sen tyyppi, sit sillä on tollain. Tässä on jotain tavaroita. Tämä sininen on tämä hajupesi. Tuossa joku tollain pinkki. Ja siis tällä patchilla on reikä ja LPS ja tuolla on koodi ja tällainen söpöli. Sitten taas tää pikkupatchi, reikä ja tälleen lue LPS, tällainen söpö. Sitten tää patchi, koodit, LPS ja reikä. Tämä mehiläinen, reikä ja LPS. Sitten siinä on siivet. Sitten mä sain tällaisen. Tällä ei toi vaan tuossa kiinni tuossa kädessä. On niinku radio. Sitten tää tekee tälleen. On reikä. Koodit. Mutta ei ole LPS. Tällainen. Sitten on tällainen pupu. Tän mukana tuli sellainen jätski, mikä laitetaan tuohon, mutta mä en nyt näytä sitä. Täällä lukee tuossa LPS, eli siis ne on sellaisia, mihin kuuluu se yksi tietty peli. Sitten näitä voi skannata. Sitten tuollain kodit ja niin reikä. Tällainen ketchup ja sitten täällä on karut. Tän mukana tuli tällainen, täälläkin tällainen minireikä. Silleen, että siinä kaikki tällä erää. Ja mä en aja mitään. No mut moikka. Mun pitää lähteä töihin.